hyvä Eeri. Tämä oli hyvä. Tämä oli. Tämä menee hienosti. Siika. Molemmille on jo kalat menossa. Joo. Atomin kala on hyvä kokoinen siika. Siinä. Aika temppu kuolla kun toinen tukkaa Niin. siitä. Ota miustakin kuva. Vähän kalasta. Niin voi Jussistakin Niin. Voit laittaa ihan sinne Pohjanmaalle. Niin. YouTube. Niin YouTube. Niin on, kyllä meidät kestää kuolla. Kestää. Varmaan kilo. Ota takaisin. Joo. No niin, saihan se Jussikin. Mutta hiukan helppoinen. Pikkussi on nää siijat. Hiukan helppoinen, mutta muuten hyvä. Ota takaisin. Semmonen 30 millin. Niin. Kummasti pysyykin tuossa verkossa. Sanopa muuta. Se on myöhemmin istutettuja kaloja. Niin on. Täällä on siikoja kuule alapaulossa. Siellä on siika. On. Joo. Heitä vähän oli aikamoinen saanut. Pitää mennä sitten tehdä näillä isolla määrällä. Joo. Näin. Kahan kattotaan. Joo. Niin meni. Onko se enää missään työelämässä? Eläkkeellä. Juopottelu. Ennenkin huomaa kun nostaa paljon. Pieniä on kyllä siijat. Joo, niitä tuli kuitenkin tuon verran. Minusta näitä tuli kovaa. Mitä ihmettä? Siis Hirveä siika. Jussi, Mikä? nyt on Mitä vähän Jussi liikaa on kalaa. tehnyt? Nyt on vähän liikaa kalaa. Järven. Jussi järven kuule. Tästä ei huolella. Tuli kyllä nyt hyvää. Yksi verkko joka antoi. On. Kato. Ei kyllä, tämä oli kova reissu vaan. Loppujen lopuksi tämä oli kova Nyt reissu. tulee kyllä sellainen rautasaalis, että huhhuh. Naru suussa. Mm. Kerran jossa kuuluu. Ei kiaisesti on valehtellut, mutta kalastassa on tapana tähän ilman. Niin pitää suhtautua vähän. Se löi siikoa. Niin kalajuttuihin kannattaa suhtautua aina varauksella. Ellei tunne ihmistä hirveän hyvin. Niin. Niin on. Ja siika. Sehän oli yksi kala. On tuolla toinen. No niin. Timo saapi kalansa. Hyvä. Tämä menee hienosti. Niin. Mukavampi, että oli Timollakin. Vähän homma oli ihan viessä näin. Ajatellaan vaikka tuossa kato mulla verkot on. Oli nämä kortit. Meillä on kalassia ja souvia ja kuvaa. Ja... Niin. Onko se siellä pohjalla? Joo, en. Timolle oli kalaa kuule. Siinä on. Timo saapi äinsä korskalla. Lentämällä lentää. Minä nostan nämä tuolta. Eikö tämä Timo selvitä kotona vaan? Niin, Timo sopi Niin, itse. minäkin arvelin, että itse Niin. Hyvä lampi, kiitoksia luojalle. Niin. Silloin kun mulla oli tässä verkot, niin antoi paljon isompi. Minkä kanssa mitä sulla on ollut tuo harvinaisen helppo silloin? Se on nuorempaa sun ikäluokkaa. Ja. Nytkö se? Tuo naru on tuolla jossakin. Mä voisin kellosta aina